Morjesta päivää taas. Pitkästä aikaa tässä ollaan taas seuraavan videon ääressä. On ollut aika pitkä aikaa ollut aika huono keli tässä, että ei oikein pystynyt mitään muuta kuin tuijottelemaan pilvitaivasta ja toivomaan, että koska se tosta nyt selkentyisi, niin pääsisi tämän parissa taas myskäämään tuolla pihalla. Ja no, tässä varmaan kolme viikkoa on nyt mennyt. Koko marraskuu meni oikeastaan lähestulkoon kokonaan tuossa peliverhon peitossa ja olipahan kyllä aika kylmääkin, että vaikka se olisi sieltä vähän rauttunut tuo taivas, niin ei meikäläinen olisi kyllä sillä tarvinnut olla kyllä kovin pitkään aikaa, että vielä tuo tämmöiseen harrastukseen sopiva varustus on vielä vähän sillä hakusessa, että ei tämmöisellä ohjella toppatakilla tai millään varustella varsinkaan, kun puolinta näppäilee, niin eipä sillä millään kovin köyköisillä varustella marraskuun pakkasissa nyt pärjää, kun nyt sattuu olemaan aika kylmä marraskuu kaikesta huolimatta. No, mutta ei nyt iski tämmönen hyvä suorastaan leppoisa -2 astetta pakkasta ja aivan, no lähestulkoon kirkas taivas ja no mä sitten tuumin, että no hetkonen, ei muuta kuin nyt putki ulos ja tiirailemaan, mitä sieltä löytyy. Eli sieltähän löytyy nyt oli niin kuin tuossa yhdessä videossa olikin jo Kuu ja Jupiteri ja no ne nyt tinkään, näillä jos ei se minnekään karkaan, niin siellähän ne oli ja niin minä nyt vähän niistä yritin taas kuvailla nyt, kun oli taas tästä ehkä jotain oppinut viime kerrasta. Ja vähän, no ei nyt varusteet varsinaisesti kehittynyt, sama putki, samat kaikki. Oikeastaan tässä oli edellisen kertaan paitsi pieni päivitys sinänsä, että tuossa on tuo mun järkkäri tosiaan, millä mä niitä kuvia silloin räpsin ja hommasin tommosen zoom-objektin, eli tuossa on tommonen Paderin tommonen Hyperion Universal Zoom 8-24 mm zoom-objektiivi. Mulla on ollut joku objektiivi aikaisemmin ja se oli kyllä karsee. Se ei oikeastaan vastannut mitään näitä kiinteävälisiä, polttovälisiä okulaareja ja ei tämäkään nyt ihan täysin vastaa hyviä tämän alueen okulaareja, mutta tämä on varmaan parasta zoom-okulaaria, mitä nyt on tämmöisessä kohtuubudjetissa hommattavissa. No oli mulla tämä silloin viimeksikin, mutta multa puuttui täältä kamerasta tommonen adapteri, eli mulla oli kyllä tuo Teerin adapteri tuohon Canonin vajaakennoseen tuohon kiinnitys mekanismiin, mutta multa puuttui tuo välipala tosta, eli tuossa on kierre tossa, no siinä on kierre kuitenkin, mutta puuttuu tommonen välikiekko puuttuu, niin mä en saanut sitä kameraa, silloinhan mulla oli suoraan tää tuossa etsimässä kiinnittää kameraan, niin silloin sitä puututtiinkin kaikki zoomit, että se oli vaan se, mitä tuo Keno nyt sai mahdutettua tuosta kuva-alasta sinne, niin se oli sitten siinä. No nyt mä otin tästä tämmösen kokeilun sitten tällä zoom-objektiivillä tämän kameran kanssa, eli mä nyt kuvasin kuuta käytännössä 2 eri asetuksella, eli tällä 8 millillä ja 24 millillä, että tuosta nyt sitten kohta näette minkälaisia kuvia sieltä tuli aikaa ja en vielä itse niitä ole nähnyt käsiteltynä, eli en tiedä sitten miten näyttää, mutta toivottavasti ne nyt oli vähän parempia kuin aikaisemmin, että tässä on jotain kehitystäkin tapahtunut. Ja mä käytän tosiaan tässä tämmöistä kaukolaukasinta, kun tätä rähmii tätä kameraa, tee sitten koko maailma heilu ja sitä myötä sitten kuvat menet pilalle, niin tämmönen näppärä. Näitä nyt on erimerkkisiä ja vallisia ja kaikkiin kameroihin varmastikin saa tämmöisiä vastaavia, että on tommonen radioläheti, vissiin radioallolla toimiva tämmönen kaukosääri, ja tästä pystyy sitten, tosta jos luo nähdä mikä tää on, niin pystyy sitten valittamaan yksittäistä sarjakuvaa tai sitten niin pitkään kuin painaa ja
pajastimellakin jopa. No joo, joka tapauksessa se on kätevä tämmöisessä, varsinkin ottaa pitkillä valotuksilla, että se kaikki tärinä ja tämmönen siinä ei saisi olla mukana, niin ihan ehdoton tuommoinen kauko-ohjaaja. Toki näissä, tämä nyt on sen verran, tämä on vanha kamera, mutta sen verran uusi kuitenkin, että tässä on wifi sisällä, niin sitten pystyy myös puhelinapplikaatiolla sitä käskyttämään. Joskin, mulla oli tämä myös wifissä kirittämä synskani, niin toki nyt täytyisi olla kaksi mobiililaitetta, millä niin voi sitten molempia komennella, niin no ehkä se tuolla ulkoilmassa ei ole niin kauhean näppärää. Ainakaan tällainen talvisi. Mut joo, sinänsä kaikki meni aika helposti rähmiin. Minä nyt tuosta tommosen 6 odottelin tuonne hankeen toki, kun tuossa pimeässä pyöritteli. Suosittelen hyvää punavaloa. Tästäkin alkoi vähän patterit hyytymään, mutta taas seuraavan kertaa oppia siitä, että hommataan vähän, päivitetään paristot, jos tarvii, tai näkee siellä, ettei tarvitse pimeässä rähmiä, niin ei tarvitse hangesta noukkia noita kamoja sitten. No, ei nyt onneksi mennyt mitään rikki, täytyy vaan tuo 6 vuodatin tuosta putsata, niin se on taas sitten ihan käyttökuntoinen. Niin tästä kuvauksesta, niin näette kohta videosta, mä otin vähän videotakin tällä, näette vähän, että miten se kuva siinä heiluu, tai kuinka kun se pyrkii pitämään sitä kohteen siinä okulaarissa tai näkökentässä, niin miltä se sitten näyttää. Ja tosta nyt taas tuli huomattua, että tämmönen yksinopeuksinen tarkennin, niin ei nyt varsinkaan kun käyttää tuommoista zoomia, niin on vähän karkea. Todella hankala löytää. Tavallaan nyt kun sä tähän kosket, niin koko kaikkeus heiluu, niin sun täytyy aina sillä varovasti tosta aina hakea sitä. Niin ehkä semmonen, jos tässä on semmonen hienoliikuntanuppi tai tarkennin mukana, niin ehkä olisi pikkusen parempi. Niiden saatavuus on nyt, siis tämmöisen päivitysosan saatavuus on tällä hetkellä vähän kyllä jostain syystä vähän hankalaa, niin ei ole vielä semmoista tossa, mutta hommataan heti kun vaan semmoisia on mahdollista. Mutta joo, mä tuolla semmoisen reilun puolen tuntia oli ulkona ja ainakin siinä ajassa, niin täällä pysyy kyllä peilit ihan kirkkana. Mulla nyt ei tässä ollut sitä mun hajavalosuojaa, mikä sitten vähän eristääkin sitä, niin silleen nyt ei ollut tarvetta tässä niin, niin sillä se toimi kyllä aika näppärästi. Tän sai nopeasti kahtelukuntoon ja tuossa nyt oli ihan terassille raivasin vähän tilaa ja heitin sen mun jalusta, mikä jäi tuonne ulos, niin heitin sen siihen ja laitoin sen vaateriin ja nakkasin tän siihen päälle, niin ei mennyt kauaa, kun tää oli kahtelukunnossa. Niin sikäli helppo niin. Toki tässä nyt kun kuvasin, on kaikkea menee vähän enemmän aikaa tämmöisen kanssa säheltämiseen, mutta se, että tän saa tosi nopeasti kyllä kahtelukuntoon, jos on vaan tämmöinen visuaalinen tiirailu sitten tähtäimessä, ja semmoiseen toki tämä nyt on tarkoitettukin, mutta ajattelin nyt vähän ottaa kuvaa nyt tälle kanavalle, kun ei tässä nyt ollut vähän taukoa, niin saa vähän tämmöistä päivitettyä kuvaa ja vähän videomateriaalia tosiaan, niin kuin sanoin. Joo, mutta hei, näette kohta seuraavaksi minkälaisia tuotoksia tällä kertaa tästä tuli. Sanoisin, että tuolla mukaan kehitystä vielä vähän jännittää, kun en ole nähnyt juurikaan minkälaisia ne on, niin ei mitään, katsotaan niitä seuraavaksi.